No, A-kiltojen liitto ja yleensä A-killat, niiden alkujuuri lähtee 1950, kun A-klinikat tuli Suomeen ja niihin A-klinikkapaikkakunnille ruvettiin perustamaan A-klinikan asiakasyhdistyksiä, jotka myöhemmin muutti nimensä A-killoiksi. Ja 62 Turkuun perustettiin ensimmäinen A-kilta ja Kotka taisi olla niitä ensimmäisiä kaupunkeja ja yleensä ne A-klinikkapaikkakunnat oli niitä ensimmäisiä. Ja 67 vuonna alettiin kartoittaa tarvetta, että olisi tämmöiselle valtakunnalliselle yhdistykselle tarvetta ja 68 perustettiin A-kiltojen liitto, joka tänä päivänä toimii noin 60 toimivan A-killan keskusjärjestönä ja rekisteristä löytyy noin 90 A-kiltaa. No sehän on toiminut vuosia sitten oikein niin kuin vilkkaastikin, että on ollut jos vaikka minkä näköistä toimintaa ja muistaakseni toistakymmentä henkeä ollut niin kuin jopa palkkalistoilla. Eli on tehty tämmöistä rakennuspuolen hommia ja talonmiehen juttuja ja sitten tietysti tämän toiminnan periaatteen mukaista A-kiltatoimintaa. Ja siitä toiminnasta sitten on minun käsittääkseni syntynyt tämä Liekki-asumisyksikkö, edelliseltä nimeltään tällä hetkellä. Nykyinen nimi on Itä-Suomen päihdekuntoutus Oy. Eli tämä sitten ihan yritysmuotona erotettiin tästä A-killan toiminnasta ja on toiminut nyt varmaan 4 vuotta tai 5 vuotta, jotakin sen verran. Ja samalla sitten tämä eriytyminen aiheutti sen, että tämä varsinaisen A-killan toiminta niin kuin tämmöisenä järjestönä niin hiipui. Elikkä voisi sanoa, että viimeisen 2 vuoden aikana ei ole ollut toimintaa lainkaan, ennen kuin nyt sitten käynnistimme uudestaan. No tässä on tämmöisiä huoltotehtäviä ja päivityksiä niin tietokoneessa on tullut tehtyä ja sitten on tämmöistä pientä kuvankäsittelyhommaa, erilaisia pieniä projekteja ja välillä isompia ja sitten olisi tarkoitus tässä olla niin kuin sitten tämmöisiä koulutustoiminnassa mukana kakkoskouluttajana, että tämmöisiä senior-kurssia järjestetään. Joo, tässä tulee välillä huolettua ja välillä aina tilanteen mukaan eri paikassa, että se on aina milloin mitenkin. Että pitää olla internetti ja virtaa lähellä tietysti. Tämä on oikeastaan, minä olen tuossa Essun mukana ollut kakkosopettajana parisen vuotta varmaan, on näitä kurssia vetty tuolla Värkkeen tiloissa ja Kyykärin kylän talossa. Ja sitä kautta sitten täällä on nyt. Ja sitten siinä monesti koneessa on erilaisia vikoja. Päivittämättöjä koneita ei ole virustorjuntaohjelmia laisinkaan ja tämmöisiä, niin nämä pitää laittaa kuntoon niin kun pystyy kouluttamaan ja opettamaan ketään. Tulevaisuuden näkymät on erittäin valoisat tällä alalla. Että se on hyvin vaikea sanoa, että se on monta eri kategoriaa, että mihinkä tästä nyt sitten aina, että erilaisia työtehtäviä
kaikki päivät on vähän erilaisia, että ikinä ei ole samanlaista päivää. No meillä on koulutustoimintaa myös järjestötoiminnassa silleen, tässä nyt mainitsematta, mutta on kuitenkin. Ja sitten näitä on näitä erilaisia projekteja meillä aina tässä pyörii. Mikonkadun asunnon avaimet saattiin varmaan marraskuussa viime vuonna, eli 2012. Ja silloin tilanne oli niin kuin sen asunnon osalta, se on 3 huonetta ja keittiö kerrostalon alakerrassa. On muuten tämän Aakillan edellisen toimintakauden naapurissa, eli entinen osoite on Mikonkatu 5B17, niin nykyinen on 5B16. Että ei se juuriltaan kovin kauas on nyt sitten heittänyt. Mutta tilanne siinä asunnossa oli se, että siitä oli purettu keittiö pois ja sitten muutenkin se oli niin kuin tämmöisen ainakin pintaremontin tarpeessa silloin, kun ne avaimet saatiin. Ja meidän toiminta niin kuin käynnistyi sillä, että me sitten tuolta Vuokratalot Oyn purettavista rivitaloista käytiin keittiökalusteet ja kaappeja ja vähän kaikkea tämmöistä, mitä nyt siihen katsottiin tarpeelliseksi ja asenneltiin ne paikalleen ja sitten pintaremontti koko sen asunnon osalta tehtiin, että se nyt oli lähinnä tämmöistä tulevien jäsenten talkootyötä hyvin pitkälle se ensimmäiset 4 kuukautta, että saatiin se niin kuin otettua käyttöön se kiinteistö. Tämähän on tämmöinen yleishyödyllinen järjestö, jonka jäseneksi pääsee ihan kuka vaan haluaa. Tällä hetkellä jäseniä ei ole vielä kovin paljon, että puhutaan varmaan jostain 20, koska toiminta on todellakin ihan alussa, käynnistetty oikeastaan vasta niin kuin viime syksynä oli kai ensimmäinen tämmöinen hallituksen kokous, jossa minäkin niin kuin sitten erehdyin mukaan tähän toimintaan ja sitä kautta sain niin kuin tämmöisen vastuun tästä että läksin sitten oikeasti käynnistelemään tätä. Niin lähinnä nyt entisiä toimijoita on mukana ehkä puolet ja sitten uusia se toinen 10. Että sen verran on jäseniä, että hallitus on yhdistyksen nykyisten sääntöjen mukaisena saatu niin tosin kyllähän siinä silloinkin oli niin kuin nimetty hallituksen jäsenet, vaikka sitä toimintaa ei parina välivuotena ollut ollenkaan. Että sinänsä se nyt ei ihan niin kuin nollita lähdetty. Mutta jäsenmaksuja ei ole kyllä kerätty varmaan 3 vuoteen. Tähän joka tapauksessa niin kuin tähän Aakillan toimintaan, niin täytyy pystyä tarjoamaan niin kuin ihmisille mielekästä tekemistä. Elikkä nyt sitten tämä esimerkiksi remontointi, asuntojen ja muiden tilojen kuntoon laitto on yksi semmoinen osa-alue, jota me niin kuin tehdään, mutta tähän mopokerhojuttuun, niin kun siitähän on kaupunginvaltuusto kai joskus ennen muinoin tehnyt päätöksen, että tälle mopokerholle etsitään sopivat tilat. Ja minä sitten kun tätä Aakillan toimintaa käynnisteltiin ja siinä vaiheessa
tämä oli yksi niin kuin semmoinen ajatus, että me löydettäisiin semmoiset tilat, joissa tämä mopokerhotoiminta voitaisiin käynnistää ikään kuin samalla, mutta sillä hetkellä kaupungilla ei ollut vapaana semmoisia tiloja, joissa tulityö tai tämmöiset metallityöt olisi ollut mahdollisia. Niin sen takia me niin kuin tähän Mikonkadulle sitten. Mutta siitä lähtien niin kuin on sitten oltu yhteydessä kaupungin eri toimijoihin ja haettu näitä eri vaihtoehtoja tämän mopokerhon perustamiseksi. Ja nyt ne sitten tämmöisen pitkäjänteisen hakemisen jälkeen löytyi tuosta Hovilan kadulta, että siihen sitten saatiin semmoinen ratkaisu, että me kesällä niin kun saatiin se tila käyttöön ja ihan sama juttu, että alkoi toiminta siinäkin niin semmoisella hyvinkin perusteellisella remontilla, että oli niin kuin pattereista lähtien vaihtokuntoista ja ei ihan pelkällä pintaremontilla, että piti niin kuin jo tehdä vähän isompaakin remonttia, mutta tällä hetkellä nyt sitten alkaa olla kunnossa, että voidaan niin kuin varsinaisesti aloittaa toimintaa. Meitä nuoria opetellut hitsaustekniikoita vastaavaa tässä, ketä kiinnostaa. Tässä on ollut Hoppisen Otto, Jarin poka Hottinen, niin aika innokas nuori viikari. Joo, tulee varmaan tänään. Toivottavasti tulee nuori. Koko ikänsä, 66 vuodesta lähtien minäkin hitsannut. Kaikki ne tekniikat, mitä on oppinut, Heikki tietää se, mitä minä olen tehnyt hitsaustehtävissä. Niin. Saa siirrettyä nuoremmille niitä muistoja, mitä ei ammattikoulussa opeteta. Vai elämä antaa sen mahdollisuuden, sieltä ne kehittää. Olihan tässä niin se, että jos mäkiautoilija on niin keskiviikkoiltana vuodossa samalla lailla niin kuin mopokerholla nyt tiistaina iltana, niin mikäli tässä nyt saadaan ja näyttää siltä, että saadaan jonkinlainen innostus syntymään, että vaikka yhden auton kimpussa pyörittäisiin ja tehtäisiin joku. Ja tässä pystyy rakentamaan sitten, kato niin kuin hitsauspalvelut kaikki löytyy tästä. Johan tässä tehtiin. Meitä oli Kerran on käynyt juttu tekemässä tässä mäkiautoja. Ja sitten tuolla on niin kuin vähän puuvehkeitä. Se nuorisomopokerhohan toimii yhtenä iltana viikossa 3 tuntia, eli tiistai-iltaisin kello 17-20. Mutta se, että tämmöinen saadaan toimimaan, niin sehän edellyttää sitten, että pitää olla niin kuin, metallipuolen koneet ja kalusto siinä kunnossa, että oikeasti jotain voidaan tehdä. Ja samoin nämä työkalut ja niitä nyt on sitten kerätty ja hitsaustekniikoiden osalta niin nyt tällä hetkellä voidaan sanoa, että on ihan hyvä kalusto. Ja tähän liittyen nyt sitten tämä Aakillan työtoiminta on siirretty oikeastaan kokonaisuudessaan niin tähän Hovilan kadun tiloihin ja siellä Mikon kadulla sitten vapautui semmoinen pieni, varmaan oli vähän toistakymmentä neliötä oleva työskentelytila, niin siinä sitten aloitellaan tämmöistä ESR tai lähinnä pienelektroniikan kierrätystä. Eli semmoista toimintaa, joka niin liittyy oleellisesti siihen meidän sen puolen osaamisalueeseen eli tietotekniikkaan.
Uusin tieto on nyt, niin XP:n tuki on 2015 huhtikuulla 2014. Tietorapäivä. Paitsi isot yritykset saavat organisaatiot vielä jatkoaikaa siitä vielä vuodenkin, ennen kuin maksaa niistä päivityksestä. Mutta onko nyt niin kuin kaikille se 2015? Ja XP:ssä? Niin. No, se on kaikille huhtikuun, on ihan eräpäivä nyt tällä hetkellä. Eli tulee 12 vuotta täyttä. Joo, se on ihan täsmätieto ja suuret yritykset saa vieläkin jatkaa sitä vielä vuoden, mutta maksaa niistä päivityksistä. Ei tule ilman. Tuossa oli eilen, tuli luettua sitä aiheesta. Se on paljon kiinnostaa, koska aika paljon on vielä XP-koneita. Niin. Siis nyt on aastinneet sen, että mikä ryysi siinä tulisi, jos se oikeasti olisi niin joulumarkkinoilla olisi sitten päivitettävä uudempaa kalustoa. Se olisi kiire pukin konttiin noita koneita keritä. Se olisi sillä alussa se helmikuun loppu. Se on kyllä oikeastaan hyvä uutinen, mutta nythän kuitenkin se XP jo tänä päivänä tökkii niin pahasti, että... Ja ohjelmat tehdään niin kuin näille uudemmille niin, ja ne ei sitten pyöri. Niin on. Oikeastaan, että koko ajan päivittyy kalusto ja sitä mukaan meillä työt lisää. Se on hyvin työllistävä, että silloin ei kursseja kerkki, kun koneita on taas niin paljon jonosta. Koska se on varmasti tullut, koska monet saattaa jopa pitää ensi vuonna tulla XP sitten niin 7, niin jos sattuu sanomaan. Mutta 8 ne myyvät nyt kuitenkin. 8 tuki ihan 2 vuotta niin on tästä kuulemma. Mutta en tiedä sitten nyt 8.1, kun se jänniä nämä Microsoftin tuet, että jatkaako ne sitäkin samalla ne on jatkanut tässä monesta. Jaha, sieltä tuli Mikon näköinen mies. Kuvasta päätellen. Hessu terve. Miestä muutakin kuin puhelimessa. Henriskosti. Meillä on tänä aamuna aloitti yksi tähän tietotekniikkaan liittyen, joka on 5 päivänä viikossa 4 tuntia. Keskiviikkona mahdollisesti keskustellaan tähän työtoimintaan liittyvän kaverin mukaan tulosta. Ja seuraavana keskiviikkona taas yhden. Lähinnä nyt tällä hetkellä on se tilanne, että se metallipuolen työpajatoiminta sinne, jos niin kuin löytäisi näitä, sanotaan nyt ei välttämättä nuoriakaan, mutta että jollakin tavalla syrjäytyneitä, vaikka entisiä metallialan ammattilaisiakin, joita kuitenkin sitten mahdollisesti kiinnostaisi tämä paluu työelämään. Ja me voitaisiin olla siinä semmoinen ja sitten nuorille etenkin, ja yksi Mopokerhon tavoite on se, että saataisiin niin kuin näitä nuoria tänne metallialalle kiinnostumaan tai ainakin tutustumaan, että mitä se sitten mahdollisesti käytännössä on. Kun nimittäin jos tätä Outokummun teollisuuden ja työpaikkojen koostumusta katsotaan, niin kyllähän sitä metalli on meillä hyvin vahva. Yksilötasolla sitten sitä että paluu tähän yhteiskuntaan, jos se on jollakin vähän tullut harha-askeleita ja sen paluun tukeminen ja tosiaan sitä mielekästä tekemistä ja nimenomaan, että sitten täällä niin kuin isommassa kuvassa sitten tämä metalli, jota niin kuin tietenkin sitten kun olen tuolla yrityksessä käynyt näitä esimerkiksi Mopoautokerhon nimiin rahoitusta keräämässä, niin olen nimenomaan kertonut, että kyllä meidän tavoite ihan oikeasti on niin kuin yrittää saada näitä metallialan ammattilaisia sitten. Siis että ei tietenkään me niitä tehdä, mutta että saadaan se kiinnostus heräämään ja sitten ohjattua näitä kiinnostuneita
oikeastaan kanavien kautta metallitöihin. Niin, tässä Mikonkadulla meillä on tämmönen pieni, otetaan nyt 15 neliön niin kuin varastotilaa. Ja on nyt viety sinne meidän Hovilankadun työtiloihin. Ja tämä niin kuin sitten vapautettiin tähän tämmöiseen pienelektroniikan kierrätykseen. Eli tarkoituksena on aloittaa tämmönen näitten lähinnä tietokoneiden ja ehkä puhelinlaitteiden ja muiden vastaanotto. Yrityksiltä on nyt käyty muutama kone ja niin kuin tuossa varmaan jo sisätiloissakin noita tulostimia ja muita vilahteli, niin niiden kuntoon tietenkin sitten katsotaan, että jos saadaan niin kuin elvytettyä, niin korjattaa, mutta jos ei saada, niin sitten osoite on se, mikä näillä muutenkin olisi, eli tuo kaatopaikalla oleva Seisomon vastaanotto. Mutta yksi osa-alue niin kuin tästä tietotekniikan hyödyntämisestä, kun meillä tätä ammattitaitoista väkkeä tähänkin hommaan on, niin yritetään elvyttää näitä koneita vielä käyttöön. Tähän yhteistyötahoihin vielä liittäisin hyvin oleellisena tämän kyseisen kanavan, eli tämän avoin TV:n ja sanotaan, että tämän sosiaalisen median ja näiden kanavien hyödyntämisen, että siinä kuitenkin vielä tälläkin paikkakunnalla ollaan aika paljon niin kuin polkumme alussa, että jos oikeasti niin kuin halutaan jotakin hyötyä vaikka Facebookista tai muusta, niin se ei riitä, että luullaan osaavamme, vaan pitää ihan oikeasti osata.